Se on Marfintech, morjes ja tervetuloa perjantain pariin, ja tällä kertaa pelataan semmoista peliä PlayStation 2 videopelikonsolilla kuin Demolition Girl. Ja niin kuin ruudusta näkyy, niin lupaa tosi hyvää ja tota, itse asiassa tää peli ei oo oikeastaan hyvä ilmeisesti, mutta mä en oo ikinä pelannut tota vielä, joten tota, ensimmäinen kerta mullekin. Mä ajattelin, kun mä mietin tässä, että mitä mä pelasin nyt peliperjantaisin. Mun pitää pelata Niohia aluksi, mutta mä en päässyt siinä vielä tarpeeksi sisään siihen, että mä pystyisin. Mä pelaan sitä sitten kanavalla, kun mä oon pelannut sitä tarpeeksi. Joten tota, mä pysin kattoo hyllyä, että mitäs mä pelaisin, ja sit mä näin tän tuo hyllyssä, ja tota, joo, tätä. Ja tota, elikkä tässä on siis ideana tommonen jättiläismäinen tyttö pikineissä tuhoo maailman, ja sun pitää estää se hävittäjä S-nä, joten tota, mä en yhtään tota tiedä, mitä tuleman pitää. Ehkä sillain menetetty tilaisuus mun mielestäni, että tässä olisi nimenomaan pitänyt antaa pelaajan pelata tuolla bikiniliigalla ja tuhota se maailma. Mun mielestä se olisi ollut parempi niin, mutta mutta katsotaan, eli mennään katsomaan optionsa, että mitä siellä on tarjolla. Vibration on, sound stereo, difficulty normal. Tos easy ja hard, odotetaan normal alkuun ja tehdään talletus. Memory card slot 1. Jees. Ok. Ja sitten story. Start. Hello, I'm Riho Futaba. Today I've come to Mina Kojima Island in Okinawa to have a photo session. Okay, the weather is nice and the suit is progressing normally. Pitäisiköhän tässä olla jotain ääninäyttelyä? The pictures are turning out really well. Okay. Oh, how bright. Yeah. Right. Pitäisiköhän tässä olla jotain musiikkia, ääninäyttelyä? Huh, what was that? Meinaan, tota, kun mä käynnistin tän pelin tossa, niin mulla oli kato tossa mun standissa vaaka, eikö se pysty standissa toi PS2 tässä pöydällä ja tota, tää on CD-pohjainen peli, eli tää ei oo siis PS2 DVD, vaan tää on semmonen PS2 CD, missä on se semmonen violetin sininen se pinta, lukupuoli. Sen kuulin näköinen levy, että tota, se piti kauheata ääntä. Ja tota, se ääni lakkas, kun mä käänsin sen tolleen vaakatasoon ton konsolin, että mä en mene ihan takuuseen, että lukeeks se tän täysin kunnolla. No nyt kumminkin alkaa joku musiikki. A giant creature appears. Okinawa. We have been told that a new form of life has been sighted at Okinawa. This new creature seems to be some kind of humanoid. Get up close to collect information. No niin, eli nyt se muuttui tylsäksi se peli. Eli mä oon joku military badass. Joku meathead vittu. Onko näissä niinku mitään eroa? Onhan näissä. Mitä? Toi vaan. Ilmeisesti toi skini vaan muuttu. Main arm, race beam gun. Machine gun. Laser gun. I use laser. Special arm, cake. Pepper, bowl speaker. Business. Tää on jotain niin kuin. Tää tulee ole jotain niin kuin erityisen hyvä hyvää goodnessia. Sortie. What? Yeah, right. TAM News. Okinawa, a giant creature has suddenly appeared to the southeast of Mina Kojima. Musta tuntuu, että tässä pitäisi olla varmaan jotain ääninäyttelyä, vähintään jotain musiikkia. Current it's moving slowly in
The vicinity. So far no damage has been reported, but given its huge size, it is feared that it, as it moves, the creature will cause damage to private houses. Joo, tota... Hienoa, että noin puut tossa. Jos jotain positiivista pitää hakea, niin tätä pystyy ajaa itse asiassa NTSC 60Hz moodissa. Tätä PAL-versiota. Niinku monia PS2-pelejä itse asiassa. The mission involves measuring the dimensions of giant girl's body. To get hold of the data we need, the helicopter mounted trace beam has to be pointed at particular zones. Anna mä arvaan, millekä zoneseille se... The necessary zones will appear on the side of the screen. Have a good look at them. Okay. To activate the ray, press R1 button. To collect useful data, the ray must be pointed at the same zone for a few seconds, so be careful. Good luck. Mission, collect the resource data using the beam in sequence on pressed hips. Miten mä arvasin? Pressed hips, buttocks and face. The time limit for the mission is 180 seconds for the breast, 150 seconds for the hips, 120 seconds for the buttocks and 120 seconds for the face. Controls briefing, forward, feet, left, right turn, up, down, left, index in right moon, R1 trace beam, sub arm, special arm. Hmm. Okay. Tää on niinku kuvat tota likan silmistä. No mietin nyt, tää olisi ollut niin siistiä, jos tota itse asiassa saa... Elikkä tota saa ohjata vähän itse tätä helikopteria, mutta... Mistä mä tähtää? Ja se oli up, down. Missä se meni up? Tuolta. Press data acquisition. Hyvät fysiikat. Se tuhoo kaiken. Onkin sitten muuta. Eiku niin se oli R1 eikä L1. Se olisi ollut niin paljon siistimpää, jos olisi oikeesti ohjattu tota likkaa ja sulla olisi ollut tarkoitus vaan tuhota koko maailma. Mistä tää on kyllä... Oh my fucking god. Noni, blast the titties. Press data acquisition. Ei vittu. Oikeesti. Niin mä oon 2% suorittanut siitä. Oh my god. Mistä mä nyt pääsen sille toiselle puolelle? This fucking sucks, vittu. Oho. Oikeesti, se on vähän niinku loistava idea periaatteessa mennyt hukkaan tässä. Se, että minkälainen peli tää on. Joku on keksinyt tämmösen Demolition Girl. Godzillan koko sen bikinitytön, joka tuhoo Trample's Buildings. Jos se olisi saanut hyvänkin pelin oikeesti tehtyä. Käänny. Pystyks mä häirittää sitä ampumalla sitä jollain muulla. Okei, mä annan sinne kakkua. Se syö sitä kakkua, niin pystyks mä tekemään. Mulla on 1.5 minuuttia aikaa, mä feilaan miserably. Vittu näitä kontrolleja oikeesti. Mä sain muutaman prosentin lisää. Eat the fucking cake!
Mulla ei enää aikaa saada tätä. No. The time limit for the mission has expired for the operation blah. Mä saan lukea taas vittu. Jee. Yeah. Oikeesti nää kontrollit. Mä en osais selittää. Sun pitää jotenkin. Tää liikkuu niinku analogisesta, mutta tää niinku se liikkuu pitää liikkua ylöspäin, alaspäin niinku strafettaa D-padista ja tää on niinku all over the place speed. Tää on 4 kättä tää kontrollien operointi. To get hold of the... Joo, noni. Eli tossa. Controls briefing. Forward retreat. Left right turn. Toi sama asia tapahtuu tosta analogisesta. Mut sit jos sä ylöspäin menee kolmiosta alaspäin X:stä ja left indexi move ja right indexi move. Elikkä periaatteessa niinku strafetus tosta 4:stä ja ympyrästä. Tää voi olla... Mikä ääni? Yhtään tiedä mitä he puhuu. Oho. Itse asiassa jos rehellisesti sanotaan, niin mä... Se on ihme, että tää on edes julkaistu tällä mantereella. Blast the titties. Hei. Yritin mä oikeesti manuvaraan tonne toiselle puolelle. Ei Jeesus. Kyllähän tää periaatteessa niinku helikopteri kontrolloi, mutta hyvin huonosti. Oho. Elikkä okei, mun ei tarvitse olla tuolla etupuolella. Okei, se on hyvä. Saatan tehtyä. Pitää olla todella lähellä itse asiassa. No niin, let's do this. Elikkä okei. Okay. Timeri resettas. Tää on niin vitu vammainen tää helikopterin kontrolli oikeesti. Ei. Väärä nappi. Ah! Fuck the shit. Mulla ei vissiin enää niitä itemeitä, millä mä olisin saanut sen pysyä paikalla. This is vittu boring as fuck oikeesti. Mutta pakko tätäkin oli joskus kokeilla. Oho. Mielenkiintoinen konsepti. Siinä mitä. No kun nää kontrollit oppis, niin ehkä tässä voisi olla jotain ideaa, mutta pitää pelastaa maailma tommoselta jättiläismäiseltä bikinitytöltä. Apua. Jee! Yeah. Blast her ass! Mut onneksi tossa ei tarvitse olla sillä puolella. Mä ajattelin, että... Toi auttaa paljon, että voi olla... Ei tarvitse olla
sillä tietyllä puolella se auttaa kyllä paljon onneksi. No niin, let's do this. Blast her ass. Hei, älä nyt kikkaile tolle. 70%. Karu peli. Fine. Elikkä nyt vielä face. 2 minuuttia aikaa. No. Pysy paikallas. Sanotaan koko homma alusta, jos mä feilaan tän viimeisen. Eiks niin? Pysy paikallas nyt, bitch! Pysy paikallas, please, come on! Last it! Oh yes! Mission accomplished! Clear time. Järkyttävä paskat grafiikatkin. Itse muija on ihan kohtalaisen näköinen, mutta... Save data. Yes, that was fucking hard. Joo, tota... Save successful. Chapter 2, the Gulliver Girl of the South Island. According to our information, there are strong suspicions that the creature that has appeared on the island of Minakajima in Okinawa and Star Riho Futaba missing since last night are one and the same person. To carry further research, we need to anesthetize and capture the creature. Perfect. Okei, mä koitan vielä tätä kerran ja sitten tota... Panna se mitään eroa oikeesti. Nyt mä ainakin tiedän, mitä noilla ite meillä tekee, joten... Main arm, narcotics, sword, machine gun. Let's try the laser. The special arm. Otetaan tota... Mitenkä näitä vaihdetaan sitten oikein? Tässä saa valita 3, mutta mä pystyn käyttämään vaan 1. Miten sitä vaihdetaan? Katsotaan, mikä toi on. Otetaan vaikka speaker ja vaikka toi pepper. Okei, that's nice. Koittaa tätä nopeasti yhden kerran, sitten mä pistän homma pakettiin. Aha. Mä en vieläkään tiedä, että pitäisikö näissä olla jotain audiota näissä välipäin. Latest update. On the giant creature sighted in Okinawa, Minakajima Island. According to official reports. Yes. The creature has been identified as Riho Futaba. The famous idol who has been missing since yesterday. Unbelievable since I was the DNA test results. Have confirmed that there is 99% chance that it really is. Currently says it is not possible to understand what her intentions are. Really? The National Guard is planning to capture Riho Futaba by using anesthetic. That must be the most fucking epic storyline since ever, vittu. This time the mission is to send Riho Futaba to sleep by hitting her with anesthetic projectiles. Okay. Noniin. Let's do this. Mun pitäisi osua pää. Mistähän niitä vaihdetaan niitä aseita? Kato, se pisti paskaks ton rakennuksen. Voitin päästä ylemmäs.
Okei. Okay. Laser! Miksi mä osu siihen? Nyt mun pitää ampua tissiä. Kuulosti niin väärältä. Okei. Okay. Jee! Yeah! Toivottavasti tosta ei tuu tekijänoikeus vaatimuksia. Oi, että mikä peli. Sanotaan näin, että Tää on oikeesti sarjassa me peli, tää on niin huono, että tää on hyvä. Aivus laser. Aha, sitten päätä taas. Oi oi oi. Oli osu siihen, come on. Noni. Taas tuolla jalkaosastolla. Missähän niitä vaihdetaan niitä? Mä saan valita miljoona niitä eri aseita. Noniin. Let's do this. Harmi, että se hyvä musiikki loppu. No niin, come on. Voi mitään hajua. No niin, tuo aika resettas taas 212. Kuinka paljon se oikein vaatii näitä? Mikä mun täytyy siis oikeesti saada ammuttua se takaapäin. Käänny! Okei. Okay. Oi, että nää kontrollit tekee tässä niin vaikeeta! Vittu! Get the fuck out of the way! Oh. Missä se on? Shoot that ass! Ammu sitä pillua, vittu! Oi oi oi, hei come on! Okei, onks mä sen sisällä? Ai vis. Ei vittu! Oikeesti! What the fuck is going on? No niin. Frame rate tippuu ihan tuskassa, vaikka tää peli ei oo mikään näköinen. Ei, miksi sen täytyy kääntyä? Ensin se ei käänny mihinkään, sit se kääntyy tolleen tosi nopeesti. Noi, en mä yrittänyt tolleen kääntyä. For fuck's sake.
Eikö onks mun nyt tarkoitus ampua sitä sitten edestäpäin? Eikö toi front ja back näytä tossa sen, että kummalta puolta mun pitää ampua? Ainakin niin mä sen käsitän. Mission failed! Your vehicle is out of control, run away! Joo, yes, let's do that! Let's run away! That's a fucking good idea. No. No talletetaan nyt ja mä todennäköisesti en pelaa tätä enää koskaan ikinä uudestaan. Jätä ihmeessä kommentteja, jos haluat mun nähdä pelaava tätä joskus uudestaan. Hyvissä kaljoissa pitää olla, että tätä viittiin huvikseen pelata. Noi kontrollit on sillain niinku huonot, että okei, kyllä sä totut niin vähän, miten ne toimii, niin saatais sujuvammin sujua toi pelaaminen, mutta peli on yksinkertaisesti huono. Mä olisin halunnut pelata tätä niin, että mä olisin saanut ohjata tätä likkaa, ja siinä oli hyvä kontrolli, että mä olisin saanut kaataa rakennuksia. Se olisi ollut kivaa. Eihän noin hyvännäköistä asiaa viitti millä edes ampua, joten Demolition Girl PS2. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina sitä peukalo ylöspäin, jos et tykännyt, niin paina peukalo alaspäin, ja jos oot tilannut mun kanavaa, niin nyt on hyvä aika tehdä, niin se ei maksa mitään, ja saat mun videot suoraan sun tilauslaatikkoon silloin, kun mä uploadan YouTubeen seuraavaan kertaan. Madmintech out, morjes!